Se on tämän talven ensimmäinen hiihtoreissu Saariselälle. Aurinko nousi virallisesti hetki sitten. Se laskee, se on puoli tuntia, 31 minuuttia. Aurinko pysyy ylällä ja sitten laskee. Huomenna alkaa kaamos. Vähän yli 20 pakkasta. 22. Käydään heittämään tämmönen 12 kilometriä edes. Hyvin kyllä luistaa suksi. Ja pitoakin löytyy kyllä. Ihme hyvin tää luistaa näin kovassa pakkasessa. Ja täällä rupeaa tuuli käymään kyllä. Heti kun nostaa vähän ylemmäs. Tuo kohta huppua varmaan vetää tuossa päähän. Lupas 5 metriä tuulta, niin se on 233 astetta pakkasta. Ei toi.